niinkin yksinkertainen, että kohtauksessa yksi istuu koko ajan, yksi seisoo ja yksi makaa. Jaha. Kuten huomaat, tämä ei ole helppo tekniikka. Ja yksi makaa. Annetaan aplodit. Ansaitseeko tuolla aplodit? Me äsken maattiin molemmat. Nousisin kumartaamassa, kun pitää maata. No niin. Joku palveluammatti? Hieroja. Hieroja. Ok. Tuut sä jo hieroa? Olen vetänyt tässä ainakin parti. Anteeksi, mutta mulla on tää edellinen asiakas ensin. Hänellä on vakava niskasärky. Vakava niskasärky. Tiedätkö mikä mulla on? Kiitos, neiti Wing. Aina neiti Wing halunnut sellaista niinku, tiedätkö kun hoikat kivat aasialaiset tytöt kävelee selän päällä. Neiti Wing, minusta tuntuu, että minä haluaisin nähdä tämän nyt. Jos sen aikaa voitte odottaa. Kiitos sukkanauhasta. Mutta harmillisesti mun teeni just valmistui. Kiinalaisiin tapoihin kuului aina teetä ennen selän päällä hierontaa. Jaha, tämäkö siirtyy jo tähän vaiheeseen? Otatko sä? Anteeksi, mikä sun nimi on? Otatko sä teetä? Pekka vaan. Otatko teetä? Ei Kiinalaista tai olutta. Jokaisessa hiermovoit se on olutta. Ai saatana, mikä sattuu niskaan? Sattuu niskaan? Ota olutta. Noin on aika oluelle. Pojat, te voitte jättää mut noin vaan huomioimatta. Mä oon sentään töissä täällä ja tulossa tekemään kaikenlaista. No sitähän me ollaan tässä odotettu, että sä tulit tekee kaikenlaista. Pitää aloittaa sitä. Hei, haikku! Täällä sattuu selkä! Ai! Aika paljon! Niin paljon, että pakko istua. Oot sä ihan kunnossa? Nouse nyt ylös, hyvä mies! Tuleeko se mun mieheksi? Miten sä haaskalat sitä aina? Oi maro! Neiti Wing, teidän salaisuutenne paljastus, neiti. No, olisiko nyt se selän päällä kävellyt ento pieni? Olis. Keiju. Taas samassa tilanteessa teidän kanssa. Ento pieni. Muuta on tullut vähemmän, jos te taputatte samaan aikaan. Emme tuovi. Jos tapahtaa, niin ei ole. Tuli äkillinen tarve nousta seisomaan. Niin näkyy! No mä tiedän, että kumma nousi seisomaan, jos mä makaisin. Tiedättekö, niin mullakin nousi, jos mulla ei Älä sano. Hei, tätä ei koskaan tehty näin päin. Kanaatin kapean. Meillä ei Kokeillaanko me nyt sitä niin sanottua thaimaalaista kanaattia?